Terveysneuvossa, hoitaja Riitonen. Sini Lomattomi, huomenta. Huomenta. Tarvitsi tuonne kuun alkuun tuon lääkärin aika. Minkälaista aikaa? No siinä on ensin, kun tuo selän takia tarvii lausunnon. Tuo patjaa saa tuonne sosiaalitoimistoon. Sitten tuo P-lausunto pitäisi siinä tarkennuksia saada noin muutamalta osin. Otakas B-lausunto, mikä se toinen oli? Eli tuo selän takia pitäisi saada niin tuo patjan lausunto. Se nyt jäi viime kerralla käsittelemättä, että tuo selkä, mutta tämä nyt on mennyt taas niin ympäri vuorokautta sen makkaamisen tuo terveydentila, niin tuo, tämä ei kestä tuo selkä tällaista. Joo. Kerrotko tuon henkilötunnuksen? 12.02.74. Anteeksi, sanotko alusta, nyt en ehtinyt itse mukaan. 12.02.74-1410. Joo, kerrotko vielä nimen? Sini Lomattomi Kalevi. Hyvä, kiitos. Ja hetki, tuosta vähän lukaisen. Mihinkäs asti, eli onko sulla se aikaisempi B-lausunto? Onko se niinku sairaslomaa lausunto? Tää on tehty just tuon kuntoutusta varten, kun tuo työkyvyttömyyseläkettä varten. Työkyvyttömyyseläkettä varten. Siinä on ollut muutamia tarkistuskohtia, että sitä on puuttu niinku uniapneat ja... Eli siis sen olet siis vasta saanut, mutta siinä olikin puutteita. Joo. Katsotaan. Testit on kanssa vähän niin kuin, ei ole täsmää vielä. Että tuo kävelykyky esimerkiksi, nyt se olisi tehnyt mitata silloin paljalla jaloilla, että eikä tukipohjallisilla. Ja sitten puristusvoimakerta, mutta se oikeastakin on häviämässä tuo tunto pienessä rasituksessa, niin se pitäisi varmaan laitteella tehdä se testi. Puristusvoimatesti puuttuu. Tai siihen on niin kirjattu, että on mukaan olevina hyvä, mutta eihän tämä nyt hyvä ole just sitä toistakin käsistä rupeaa häviämään tuo tunto, kun on puristuksessa noin hermot tästä jatkuvasta makkaamisesta. Sekään myös, että sä on näitä itse tuohon ajatuksia ollut sun muuta. Joo, ihan hetki menee, kun mä tästä vähän lukasen näitä. Niin... Eli oliko se nyt tässä tammikuussa olikin tuossa mielellä, katsotaanpas.
Oliko sieltä nyt tullut joku kielteinen päätös sieltä Kelalle, kun se nyt oli mennyt, vai työvoimatoimistoon se B-lausunto? Ei sieltä ole vielä tullut mitään, että se vasta on mennyt sinne. Me vaan mietin, että minkä takia sitä nyt pitää sitten muuttaa, jos siellä ei ole kielteistä päätöstä tullut. No mielellään kyllä muuttaisin semmoiset ajankohtaiset, koska siinä nyt varmasti on ne kaikki viat. Nyt se ei ole vajanainen. Joo, kun siinä oli, että lisää lausunto tulee vissiin. Se tullut vielä liitteeksi joku lisälausunto päihdelääkäriltä. Niin, tässä on lähetetty. Niin Kelaan on lähtenyt yksi tuota. Me vaan mietin just, että jos sieltä kielteistä päätöstä tuu, niin tuota... Minulla ei nimittäin niin kuin lääkärin aikoja, milloin nyt ei ole antaa. No, toki voin yrittää tuohon samalle lääkärille laittaa, että jos minä kirjaan nämä asiat, voiko se sinne muuttaa, mutta nyt... No minä nyt tarvitsen selän takia joka tapauksessa siihen patjaisen lausunnon. Patjalausunnon? Niin, eli saa sosiaalitoimistosta. Se tarvii lääkärin lausunnon siihenkin. Ne ei anna sitä patjaa ostaa. Ja sekä sitten minä tarvin kans kyllä tuohon matkustamiseen ensi kuuhun, että en ole todellakaan matkustuskunnassa. Mihinkäs sinä olisit matkustamassa? No kun siellä on tuo oikeudenkäynti ja siellä asianajaja on, mutta niin minä en ole itse sillä paikalla, että se on ilmeisesti puhelinneuvottelu meikäläisen kohdalla muutenkin. Niin se on niinku maaliskuussa. Missä se on? No Mikkeli Käräjäaikos on tehnyt. Viimeksi kun siinä ei ollut tuo, minulla kirjoitettiin jo yksi sinne, mutta siellä ei ollut kantaja silloin paikalla. Ja sen takia se on siirtynyt nyt. Minä olisin voinut sitä vilkaista, mutta minä voin jo sanoa, että meillä ei nyt tällä hetkellä ole valitettavasti noita aikoja, mutta voin vielä tuosta tarkistaa. No ensi kuun alakohdassa oli tarkoitus. Joo, mutta kun minä tarkistan, onko meillä noita lääkäreitä. Me tarvin kuitenkin saattaja sinne hommata ja kyyri. Että tuo viimeinen reissi tuli, minä sain kohtauksen siellä paikalla, että minä en mitään ilman saattajaa enää lähde sinne. Joutui äitin vielä soittamaan. Aina sinne oikeuteen siis? Ei kun lääkärissä. Ei minun oikeudessa. Lääkärissä? Ei minun oikeudenkäyntiin tarvitse edes niin periaatteessa mennä edes, kun se asia on. Joo. Eikä se mikään rikosjuttu, kun ei ole. Joo, katsotaan, tuossa meillä ei ole nyt valitettavasti ei ole maaliskuulle nyt, ei ole yhtään vapaata lääkäriaikaa, että siitä pitää olla sinun uudestaan yhteyksissä. Helmikuun loppupuolella tai maaliskuun heti alkupuolella. No tuot sen elään patjan takia, niin kuin kyllähän tässä nyt vähän loppi tuo. Ei nyt, minä antaisin hirveän mielellään, että olisi aikaa, mutta nyt ei ole valitettavasti yhtään vapaata aikaa. No milloin sillä ensimmäinen vapaa-aika sitten? No ei ole nyt yhtään vapaata, kun ei ole ollenkaan, niin kun näitä nyt avataan tuonne lisää, nyt ei... Helmikuun loppuun ei ole yhtään, eikä maaliskuun alkuun, eikä sitten ole noita kirjoja enempää avattukaan. No milloin se pystyy sitten soittamaan tämän asian? Kun minullahan se nyt on ihan sama, että milloin se tulee, mutta minä haluaisin kyllä tämän selän kuntoa. Joo, kyllä, mutta eli tuossa helmikuun lopussa tai maaliskuun heti alkupuolella voit soittaa uudestaan. Ja siellä kyllä... Kyllä nyt pitäisi olla jonkunnäköinen aika tähän. Kunhan tuo kiireaikojakin vaikka huomiselle päivälle. Niin, no ei nyt, ei valitettavasti ole. Antaisin, jos olisi. No minä ilmoitan tälle, että minä en ole sanonut aikoja. Että Joo, no minäkin kirjaan tänne näin, että ei ole aikoja nyt annettavissa. Selvä, niin minä nyt soittelen tässä vielä. No ensi viikon alusta se pitäisi ottaa uudestaan. No kokeile sitten. Selvä. Hyvä. No niin. Kiitoksia. Hei.
itse asiassa jo patjaa.